No niin, reissun läysä. Viikon reissu ja kyyti on tulossa. Justin tuli soitto, että kyyti on tulossa ja autot on niin kuin tavarat on siinä autossa, millä me mennään. Viikon reissu tuossa Lapissa ja käydään Nurkamissa ja Norjan puolellakin. Ja sitten ollaan yötä, viikon verran ollaan yötä Kittilään Levillä pökissä ja sieltä tulee kuitenkin matkan varrelta kuitenkin videota kanssa ja kuvia tulee aika paljon. Ja tämä nyt on tämmöinen niin alkuvideo aloitusvideo tälle reissulle, että tästä on hyvä jatkaa. Täällä on vähän vilponen ja saa nähdä minkälainen keli siellä Lapissa on tällä hetkellä. Lähdetään tästä ajaa Ouluun ja Oulusta haen oman järkkäriin Canon 90D isomman muistikortin ja Roden Videomicro Pro plussaan tuulisuojan ja yhden akumaan, yhden akumaan varmaan hommaa ja sitten kuvaushanskat mä otan kansio. Niin sitten vaan jatketaan Oulussa jatketaan Haaparanta ja siellä tehdään osaostoksia ja määhän vähän noita juomista kans Coca-Colaa ja varmaan yhdellä vaan batteria tai jotain, en tiedä vielä, mutta sitten Haaparannasta sitten Kittilään ja Kittilästä Leville sitten. Tällaisella suunnitelma mennään. Ollaan kuulolla ja olkaa mukana rokkarin matkalla. Rokkari lomalla niin sanotusti. Tässä ollaan kaupan pihalla ja pojat meni kaupan kaupana hakemassa missä juomista ja mä jäin odottaa autoon ja täällä on pian Levinkylä herää elo uuteen päivään ja sanoin tuolle kaverille, joka on toinen tuolla kaupassa, kenen autolla on laikinen reissu tämän tyyli on hommattu, niin sanoin, että huomenna saa selvimpää, että saa ajaa. Niin sanoo, että ihan ok, että asia ok, siis hyväksy. Saan huomenna sitten istua itse pelkäjän paikalla takapenkillä. Huomenna en saa käydä ajelemassa. Mä voin keskittyä täysin siihen valon kuvaamiseen. Täällä on semmoinen pilvinen ilma, mutta Levin tuo laskenturinen isoja on ainakin, kun vissin pakkaslunta vaan pitää, että eikö säilökelunta ole. Täällä siellä on niin rinteet auki. Täällä on muutama ihminen, tuossa oli joku omia koira, oljeskun tuohon noin ja täällä on paljon koiria. Monta niin kuin nähnyt tässä eilen ja tänään, jo tänään. Ja mukava kylä tämä leviää, tosi mukava ja ihan ei ole mitään pahaa sanottavaa. Mulla on täällä S-Marketissa, Levi S-Marketissa.
Nyt tulee joku tuota, myyjä tulee vielä kärryjä. Kattoo vähän mua, että mitä mä teen, mutta mä teen kato videota. Tähän vähän muuta. Vähän tuota, maharpia möyryä häätiin vähän sillä, että tässä on vessa, en mä tiedä, että mitä on muuta syönyt. Oliko siinä ampuja siltä, en mä tiedä. Tuota, no, ei mitään, tästä on hyvä jatkaa. Mutta mulla on lompakko tosiaankin tuolla hotellilla ja tuoli on lompakkoja ja vähän niin syvääkin lähtee. Mä olin unenpöppärissä ollut tuossa nukkunut pätkiä ja tai niin kuin silloin kun aamulla heräsi ekaan kerran nukkunut sen jälkeen pätkiä. Ja aamulääkeet otin tuossa noin ja niin kuin lähdin. Tää nyt erikoisen millä hyvällä, mutta Coca-Colalla otin, kun ei ollut mehuokaa. Mulla vissiin hakee jotain syömistä, vaan en tiedä hakee joku, mutta ainakin juomista ne hakee. Mä en tiedä yhtään mitä ne hakee. Saa nähdä kohta. Täällä muuten mulla on semmonen syksyinen, oikein syksyinen kolea keli. Niin näin. Kai hiljempaa vähän se. Näitä videoita tulee, että yritän tehdä päivittäin viikon ja ainakin näitä näin tuota videoita. Kertoo vähän, miten täällä menee tämä reissu, mitä tehdään ja missä ollaan ja mitä meinataan. Voisi yrittää ottaa niin tavaksi tämä videoblogiin, päiväkirja, mikähän se on, en mä tiedä, videopäiväkirja vaikka. Niin tuota. Että tekisi tämmösiä näin, että sitä komiat on kyllä maisema, mutta ei voi kyllä, siitä ei kyllä pääse yhtään mihinkään. Jos muuten kysyä tuota näitä kuskat, niin kyytiläisiä, että näitä kenen kanssa modella mukaan, niin kuin täällä reissussa, niin jos kentäisi vaikka huomenna tuota levitun tunturin päällä. Voisi ottaa kameran mukaan sinne. Vähän valokuvata. En tiedä, mitähän muuta pitää vähän kysellä. Katsoa netistä, että missä tuota olisi muita paikkoja tuota, missä voisi käydä kuvaamassa. Tänne jossain tunturin päällä tekisi mieli käydä katsomassa ja kuvaamassa, että kuka hienot maisemat siellä. Siitä on muutama vuosi, kun mä viimeksi kävin Levillä. Monta asteella. Viimeksi ei ollut mitään järkkäriä, nyt mulla on oikeasti kunnon järkkäriä, tuo Canon 90D, niin se on pirun hyvä järkkäri. Sillä sitten valokuvata ja videoita. Mun mikrofonikin viimeisen päälle sun muuta. Sillä vähän taltioiden. Eilen tosiaankin kävin jakemassa tuo aika suuren kortin, 1 terabitin kortin siihen ja kuvaushanskat. Mä ajattelin, kun kuvaushanskat mä hommasin, että jos täällä tulee jotain kylmäpää. Jos täällä tulee kylmät ilmat tai jotain, tai jos me lähdetään sen Norjan puolelle, tai kun me lähdetään Norjan puolelle, niin sillä voi olla viljempi, niin on hyvä olla hanskat. Ja on karvalla kierron muita kylmää niin kuin ilman vaatetta on. Varuilta. Että kun mennään varmaan, mä ainakin yritän saada sen tahdon läpi siinä, että käydään nurkamissa. Mä olisin joksi valokuvaa tai videoita nurkamissa. Että minkälainen paikka se on. Ja, nurkamista sitten yli Norjaan. Sitten siellä valokuvaa ja videoita. Videoita ottaa siellä, että minkälaista on nurkamia Norjan puolella. Ja se varmaan maaston perin niin kuin, paljon muuta niin kuin siinä. Mikä on jossain kauempana Norjassa ajamisata, niin rajasta vähän kauempana. Siellä sitten videokuvasi ja paljon valokuvasi ja laittaisi tähän niin YouTube-videoon sitten niitä valokuvia kanssa. Sitten vaikka, niin kuin, tiedättekö, laittaa niin kuvatekstin siihen videoon ja sitten tulisi ne valokuvat, mistä on tekstitykset ja muuta.
Nyt ne tulee, niin ei mitään, ollaan kuulolla. Jes, moi.